Terve, mä oon Westerisen Teemu ja mua lähestyy monet ihmiset erilaisilla viesteillä ja jutuilla ja kuten nyt on tavaksi tullut, niin mä aion taas lukea nimimerkki Leipurin yhden tekstin, koska ne on hauskoja ja aika pisteliäitä. Mä oon koostanut Leipurin luvalla meidän mailivaihdosta tällaisen jutun ja luen sen nyt teille. Tällä kertaa tuntuu, että onkohan kenties jauhojen hinta noussut tai muuta, koska teksti on sen mukaista. Morjens Teemu. Feminismiä on monenlaista ja se mitä minä kannatan on feminismi, joka haluaa, että kaikkia ihmisiä kohdellaan tasapuolisesti ja hyvin. Se on helvetin yksinkertaista, mutta kuten tiedetään, ihminen on vielä niin paljon tätäkin asiaa yksinkertaisempi paskakasa, että se pystyy tästäkin asiasta tekemään monimutkaista. Aloittelevien feministien kyky kääntää mikä tahansa somekeskustelu keskusteluksi feminismistä on maaginen. Joku kirjoittaa, että tykkään katsella seiväsyppyä, koska itsekin harrastin sitä nuorempana, niin eikö heti joku esitaistelija saavu paikalle ja ala narskuttelemaan hampaitansa, että kyllä minäkin ehkä tykkäisin seiväsypystä, jos naisten seiväsyppyä ei olisi otettu arvokisoihin kuin vasta joskus 90-luvun puolivälissä. Monet feministit on kuitenkin kovan luokan intellektuelleja ja vaikuttajia, mutta joskus ne on vitun raskaita. Ei siis silleen raskaita kuin joku siskomies, joka puhuu vain autoista ja menee lääkäriin valittamaan hengenahdistusta, kun se ei tajua, että syyllisyys muijan pettämisestä sitä vaan vaivaa. Vaan siis silleen ärsyttäviä, että ne on vieneet fiiliksen pilaamisen aivan uudelle tasolle. Eilen ihan tavallinen parhaansa tekevä kansalainen onkin tänään yhtäkkiä mulkku, joka on syyllinen toisten alistamiseen ja joutuu anelemaan armoa somekuplassaan, vaikka haluaa oikeasti tehdä vain makaronilaatikkoa. Perisynti, eli se, että Jeesus-porukan mielestä kaikki on automaattisesti paskoja, kunnes jotain ja jotain ja jotain, on amatöörifeministien syyllistymispaasauksen rinnalla vain keskinkertaista henkistä väkivaltaa. Feminismi on joo kritiikkiä ja kritiikki on välittämistä, mutta minkä sortin välittämistä on sellainen julistus, että ukkelit ja niiden tunteet ei ole näissä keskustelussa minkään arvoisia. Tyhmintä, mitä feminismi voi tehdä. Siis ehdottomasti tyhmintä, mitä feminismi voi tehdä, on mitätöidä muiden ajatuksia tai tunteita. Että kun minua on mitätöity, samalla kun minä muutan asioita, on ok mitätöidä muita. Se todistaa vain sen, että feministi ei ole oppinut omasta mitätöidystä asemastaan yhtään mitään. Aika kitkerää, eikö vain? Menikö nyt siellä yliopistossa kombucha väärään kurkkuun? Ja okei. Jotkut on toki niin ybertyhmiä, ettei ne tajua, miltä lyöminen tuntuu ennen kuin niitä lyö. Mutta toisin kuin luulisi, lyömistäkään ei moni osaa. Uhoavien feministien sanankäyttö sopii todelliseen vallankumoukseen yhtä hyvin kuin Mörkö Marko makupussi. Ai joo, anteeksi, loin mielikuvan esimerkin kautta, jossa on vino valtarakenne. Tarkoitin toki, että makupussi oletettu. Joidenkin feministien parannuspaasaus on käytännössä väsyneen vaginapierun tasoista jankuttamista, jonka tarkoitus ei ole niinkään harrastaa ymmärrettävää viestintää, vaan harjoitella äänessä olemista. Ne opettelevat sanomaan miehille vastaan, puolustamaan itseään ja ylipäänsä sanomaan jotain ilman, että joku kysyy. Ja siksi se vaikuttaa usein isälleen vihaisen 11-vuotiaan ainekirjoitukselta eikä argumentoinnilta, josta jäisi käteen muutakin kuin kourallinen puberteettista hillisettä. Toiseksi tyhmintä on olla ihan periaatteesta kuuntelematta miesten neuvoja. Toisaalta tiedän tokaallisen verran feministimiehiä, jotka ovat somessa sormipystyssä mallioppilaina aina kun tarvitaan, mutta heti kun esirippu sulkeutuu, ne heittävät munapystyssä akaaton sitä ja tätä läppää ja pisteyttävät horojan pantavuutta kuin pilalle jalostettuja näytöskoiria. Joskus toivoisin, että olisin niin tyhmä, etten tajuaisi kuinka tyhmiä ihmiset ovat. Haistelisin vain sormiani ja keittelisin keskiluokkaisia ystäviäni päivät pitkät paljussa lonkero lonkerolta tyhmemmiksi. Näin.
virkistävää päivää teille kaikille leipuriystäville.